Ne teki jo tossa 90-luvulla Japanissa näitä itsestään ajavia autoja. Nyt on jo Tesla mukavasti päässyt samoihin, niin ei täällä kuskeja tarvita ollenkaan kun ajellaan. Se on vaan niin ujo tuo kuski, että kun se näyttää kameralle, niin se lopettaa ajamisen. Noin. Nyt se pääs vauhtiin, se lämpesi se ranteet, niin nyt taas mennään. Joo, ei tää muuta kuin siinä on teidän kuskin näkökulmasta vähän hyvä homma. Ei siinä kuskia tarvita. Kyllä se tuo japanilainen on ihmeellinen. Daihatsu on tämmönen. Taikahattu.